sano. Mä oon telefon. Vittu sun puhelin vaan pärisee. Siis mä oon epäammattimaisin ihminen. On puhelin hiljaa. Vaan huutaa koko ajan. Vittu. Paljon mä tähän tarviin? 50. Nyt se hyppää pois sohvalta ja sellainen. Mä menen tänne ja räplään mun puhelin. No mä pistin sen värinän vittuun. Mikä tää huone on? Oh, hello! You gonna drop it down. Hopla! Se on oikealla on oikea maalaus. Oikealla. Ei siellä. Vittu. Tiny huge island. Pluck the piranha flower. Okei. Okay. Oh, it's a small! Ei se mua. I'm a monster! Vittu. Noni! Kuule lastenhakkaaja, vittu. Se lähti niinku tykin suusta. Tum. Tapla. Elämä. Wow, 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 wow. Huh? Mad skills, vittu. Vittu, tässä on niinku skillei nähtykään. Noni. Vittu. Mä vaan murhaan näitä vitu piraa. Siis kaikki yrittää tappaa mut ja sinne vaan kuolee. Toi on niinku perfect. Mulla tulee niinku joku attack on Titani mieleen tästä. Ta-da-da-ta, ta-da-da-ta. It's you all. Oh shit. Älä mit... What? Kepasa? Mä menen tänne. Onks sä varma, et sä haluut? En nähtävästi. Näin small! Holy shit! Run, Forest, run! No, käy se noinkin. Mitäs mä tapasin? Ne sinne, mistä aloitit. En mä halua, mä haluun tappaa nää. Get them coins. Täällä on näitä vitussa. Tossa on yks piranha. Wah! Tuolla se... No! Nyt vitun lakitu, mä tapan sut joku päivä. Tässä pitäis olla se, että kaksi pelimuodia, että toinen vois käyttää kameraa, ja sit vähän vittuilla toiselle kääntää. Muistaakseen jostain tähän saa kaksi peliä, mutta ei siis tähän verseen ollut. Aha! No kun Black the Piranhas! Piranha Flower! No eiks noi oo kukkia? Niin, mut... Se on yksikössä. Vai eiks se Flowers? Niin. Ah! Niin sä tapat kaikki. Niin. You make no fucking sense. Hmm? Bing, bing. Well! Ehkä mä menen takas tänne. Tää näyttää paljon mukavammalta. I'm a huge monster. Again. Tip of the huge island. Mielestäni mun pitää vaan mennä sit tonne. Putkesta ja sit tohon reikään. Mihin reikään? No toi mikä tossa alussa on. Siellä on hiirikolo tossa ensin. Back to the rabbit hole. Takaisin Matrixiin. Joo. Mitä tuolla? No sä pääsit sinne katsoa tuolta reiästä. Ah, tossa toi. Noni. Lakitu! Mä niin murhaan sun koko perhees. Minkä takia sä ees oot mun kamera? Jää mä maksaa. Oi! Minkä takia sä lakitu oot mun kameramies? Sä oot pahis. Totta. Mennään sinne toisen reikään. Come on! Aha. Aika pitkälle. Tämä oli long long. Tuo oli muuten aika jännä. Tuo oli erittäin jännä. Miksi se niinku pitäis? Ai jaa! Sä menet pienenä sisälle. Just, okei. Okay. Käy se noin. Kyllä maa. Jumala, tuntuu että ääni lähtee koko ajan. Mitä tästä löytyy? Ei yhtään mitään. Mahtavaa. Pong. Sitä mä toivoinkin. Wahoo. Niin, tää tähtee, sä toivoit, oli vähän optimisti, ei kun mitä se oli? Mitä? Pessimisti, ei kun, mikä se on, optimisti. Mä en tiedä mistä sä puhut. En mä tiedä. Noni. En mä tiedä mistä. Vittu koopa! Onks se oh my god, I'm naked! Tällähän pääse ihan mihin vaan. Mä pääse. Mä menen tänne. Selkeesti, tiedätkö mihin se on menossa? Joo, alas. Wihii! Se meni hyvin. Better than expected. Kyllä. Kyllä! Ja taas juostaan. Uidaan. The field view on niin saatana pieni. Jumalauta! Tässä on FOV-slideri. Miksei?
Kato, kala. Okei, mä jatkan matkaa. Monni? Silloin oli arskat päässä. Hetkinen, mä en tappanut sua vai? Sä sukesit sen alta. Paskia. Se hyppäsi yli like a boss. Millä helvetillä mä pääsin? Mitä tässä lukee? Come on! Mario! Read the sign! Danger is strongest. Alas! But the wind makes a comfy ride. Joo, eli sun pitää siis juosta sen mukaan. Here we go! Holy fuck! Okei. Okay. Tää on vihaisen näköinen toi. Ja sit toiseen suuntaan. Come on. Hetkinen, mihin helvettiin? Vittu kun mä en näe yhtään, noni. No niin, paljon. Voitteko Tuule, et mennä nyt jonnekin muualle? Tuuli painu vittu meidän pelistä. Niin Tuuli. Tuuli on sanonut, okei, okay, sori. Okay. Mä vaan ajattelin, että mä olisin niinku voinut auttaa teitä. Mä toivon, että meillä ei ole yhtäkään Tuuli-nimistä katsojaa. Se voi ehkä olla se, me ollaan sanonut, vitu Tuuli! Jumalautaa, se tuli ihan perseestä. Sellainen, sori. Tai sit se on just semmonen erittäin... Op. Voi saatana, koitan nyt. Olen nyt hiljaa. Tai sit se on semmonen erittäin itsevarma, että se kirjoittaa saman tien, fuck you, I do what I want! Saman tien käy kimppu niinku, et vittu te ette tiedä kuka mä oon. Ne. Ette te voi musta puhua noin. Vittu mä riehun stadissa joka toinen viikko. Riehun stadissa joka toinen viikko. Lukee aina lehdessä, Tuuli kaatoi roskiksen vittu. Tapani myrsky, Tuuli riehui keskustassa. Ai jumalauta. Tein kuolemaan. Tuuli. Vittu se Tuuli on kyllä paska heppu. Se vaan riehuu aina ja tuhoaa kaiken. Kaiken se pistää paskaksi. Vittua. Savimajatkin vittu hajottaa. Okei. Mä etsä niinku isona sinne vai? Mä en estä niinku mun muussa. Mä sinne kanunan reikään. Mä pikku paskasta tässä turpaa. Joo, mä huomaan. Kiitos tästä. Mikä vittu siinä lentelee? No se on. Missä? Kato nyt! Toi käy ihan... Silloin kiire! Toi flippasi ihan täysin! Wallhack! Mihin se on menossa? Ei se tiedä itekään. Mitä täällä on? Älä! Mis mä tein noin? Mä en tiedä. Mikä mua vaivaa? Noni! Ei. Mitä se työnsi? Älä kysy. Ilmaa. Tuulta. Ei, kato. Saanko silti se kuore? Ei, no ei tietenkään. Liian painava, vitun läski. Hei, come on, mä suon vaan pari annosta spagettia kuussa. Vai mitä vittu Mario sei tossa... Toi... Super Show. Jaa. Mitä vittu, oliko se lasagne vai spagetti? Mä en muista. Olisiko spagetti ja lihapulli? Voi olla. What the fuck? You found the secret location. Se luki 2. Numero 2. Missäköhän niitä muita sitten? No, sä oot yhden saanut jo. No, mä en tiedä mistä. Ei mä enkä. Mä näen tänne alas. Mikä toi aidattu alue on tuo? Missä? Täällä. Jätkä vaan kävelee aidattu. I will stomp you. Kolme. Se oli siellä Holesin reis. Niin, missä? Mitä jos sä menet sinne reikään? Pienenä. Me. En mä tiedä. Get in there. Get in my belly. Nothing. Okei. Okay. Ihan paska meistä, miksi sä laitat tolle, että sinne vois mennä? Mut ne. Siellä on hei se, tossa beachillä on toi catwalk, niin siellä on reikä, sinne pääsee kuitenkin. Mitäs vittu kaverit tää nyt on olevina? No. Niin on, mun tehtävä oli rematch koopa Quicken kanssa. Okei. Okay. Niin vittu mun pitää mennä. About a rematch. No ylös tietenkin. Nyt hyppäät siihen rannalle, otat sen kuoreen ja skeittaat sen kanssa ylös. Tai sit juokset ihan perinteisesti. Mihin sun pitää mennä? En mä tiedä. Tonne näköjään. Splat! Ever seen Mario go flat? Noni! Tuuli! Tuuli saatalla taas. Ei vitun Tuuli, missä sä oot? Se tuli ihan tailgating, se veti niinku suoraan imussa. Hei. Hajurako.
Koopa Mach 1 Sprint Shoes. Nyt niinku joku hajurako tähän, et sä voi kävellä vittu mun naama eteen ja alkaa puhua mulle. Toi on aika epäkohteliasta. Okei? Okay. Uihii! Sit noi kumpat on tossa sellainen, no, mitä sanoo, me ollaan tässä. Sen minding my own business. Mietin, kun ne kävis kimppuun tossa sellainen. Paska palkka, paska. Nappaat se tähden siitä, niin ne kumpat käy sellainen, kun läppäsee ja tipottaa sut tonne alas sellainen. Fuck this shit! Ensi kerralla pelimurosissa. Lisää. 40! Lisää Tiny Huge Islandin. 40. Kohta. Ei tuu ole.